Perkele, tässä muistikortissa ei ollut aikaa kuin 2:05. Tässä on nyt katsoa, että... Onko no... Meneekö no vittu, mä oon heitellyt noita muistikortteja tonne lattialle. Mä tiedän, kun tässä tää kuvari meni niin rakeiseksi jotakin. Nää on vittu asetukset ihan päin helvettiin, kun mä oon näin tän nollannut tässä jossain vaiheessa. Pääasiat jarrussa tulla tuon hyvässä kunnossa. No täytyis löytää näihin saatana, no oli tuolla ton Huosun Kometin etujarrussa tulla, niin mä otan niistä noita kumeja. Täälläkin pääs on hyvä kumi. Ei sinut tarvii työntää, kun tollain kiiltävä tappi saatana sisälle laittaa siihen alumiinitahnaa. Katsotaan, meniköhän tämän kortille vai... No, pakko tämän kortille mennä ja katsoa, mitä täällä on muutakin. No, muistikortit vittu hajoaa. Mitä teet tälle kameralle, enkä osta uuttakaan. Se on moista.